Hyvä kuulijani. Kerron sinulle nyt tarinan ystävästäni, jota voi hyvällä syyllä luonnehtia uskotuksi mieheksi. Tiedät varmasti tyypin. Henkilön, jonka puoleen voi aina kääntyä, jos asiat eivät ota sujuakseen. Ystäväni kaltaisen uskotun miehen tunnistaa suurista korvista. Ei fyysisesti, vaan hyvän kuuntelijan ominaisuudessa. Hän avaa suunsa aina oikeaan aikaan. Osaa esittää juuri oikeat kysymykset, eikä tyrkytä vastauksia, vaan saa minut näkemään ne ihan itse. Hän on aina valmis tarjoamaan apuaan, tulee paikalle ennen kuin ehdit kysyäkään, eikä ole moksiskaan, jos ei tiedä jotain, vaan kaivaa ratkaisu jostakin. Hänen mielestään turha hikoilu on hyvä jättää sinne, missä siitä on eniten iloa, ei työpaikalle. Ellei sinulla siellä sitten satu saunaa olemaan, niin kuin minulla. Hän on vähän niin kuin semmoinen vanhan ajan talon mies, mutta nykyajan formaatissa. Saa arkirutiinit sujumaan, kaikki yhteydet pelaamaan ja lisää vauhtia toimintaan. Kaltaiselleni yrittäjälle. Kaikki kaikessa, vaikkei minulla töissä olekaan. No, omalla tavallaan onkin. Ja voi olla sinullakin. Tutustu Soneran uuteen palvelumalliin ja kartoita tilanteesi. Se ei maksa mitään, mutta säästää turhan hikoilun sinne, minne pitääkin.